Ei natsaa. Parempi. Eiku vennatkaan. Jos toi äskinen näytti tutulta, niin hyvä, sä oot nähnyt tän sarjan ensimmäisen osan ja tässä on toinen osa. Musta tuntuu, että tää on myös viimeinen. Moikka! Tässä videossa me päästään taas jälleen kerran mun kaapin aka... Mitäköhän tää nimi oli? Maijan pariin. Ja siis mä nimesin tän kaapin viime jaksossa. Mä en tiedä, mistä mä aloitan. Siis uskokaa tai älkää, tää näyttää kamerassa paljon pahemmalta. Miksi täällä on tämmönen? Ja jos et sä nähnyt sitä viime jaksoa, niin tuolta tai tuolta sä pääset katsoa sen, koska ei ole mitään järkeä katsoa tätä toka osaa, jos et sä nähnyt sitä ensimmäistä. Kaappi on tyhjä, nyt siivotaan pölyt ja järjestetään tää kaappi kokonaan uusiksi. Siis mä oon niin innoissani tästä, te ette edes tiedä. Siis tää on niin ällöttävä, mutta niin kun mä heitin täältä näet roskiin. Täällä on niin kun tulitikun palasia. Tämä laitetaan kohta takaisin. Mä en oo 8 vuoteen voinut olla tän kaapin sisällä, niin nyt mä voin olla. Tässä kuuluu hirveä meteli. Ja tämä lähtee jonnekin, mä en tiedä, kierrätyskeskuksen tai jonnekin, koska mä en tarvi tätä, enkä mä usko, että kukaan mun tuttukaan tarvii tämmöstä. Lahjoitan tämän jonnekin. What up, bitches? Ihana tää mun maha. Oh my fucking god, mä oon venannut tätä niin pitkään. Mä oikeesti tein sen. Mä voin uskoa itteni. Sensuroida mun varpaa tästä videosta. Toi on aika korkealla. Tämmönen elokuvakohtaus. Voi helvetti! Tonne tulee roikkuu vaatteita ja sit tohon alas tulee kaikki koulukirjoja sun muita. Ja tähän tulee kenkiä. Tässä on kaikki koulukirjat, mitä mä voin myydä. Mä laitan tänne ihan pedalle. Tässä laatikossa on kirjat, mitä mä tuun tarvii ylppäreissä. Mut siihen on vielä 2 vuotta aikaa. 2,5. Sit vihkoja. Koska niitä mä tarviin vielä. Sit mulla on ihan sikan roskapusseja. Niin niitäkin tarvitsee. Mä laitan ne tänne. Sit mulla on pahvipusseja, paperipusseja. Mä tiedän, toi mun nuttura on ruma, mut antakaa sen olla. Mä en tiedä, mihin mä tungen nää kaikki muut tavarat. Siis mä en tiedä, mikä ihmeen hälytysääni meillä on tuolla. Sit laitetaan mun todella kaunis shakkilauta. Nyt ne ei ainakaan huku, ne on tuolla. Jos te muistatte nää kuulokkeet, niin te olette kyllä boss. Tän pari on hävinnyt ja nää on mun lempparisandaalit. Uskokaa tai älkää, mulla on korkokenkiä ihan sikana. Niin mä oon vähän silleen shuk. No sitten on tää mun hieno vaaterekki. Ja mä älysin, että mulla on lisää kenkiä tuolla. Niin mä nyt järjestän tää uudestaan, laitan noita kenkiä päällekkäin. Mut mä haluisin tähän kyllä vielä niin kun vähän alemmas yhden tason. Niin mä voin laittaa kenkiä niin kun 2 kerrokseen, mutta se pitää tehdä myöhemmin. Mulla löytyy ihan sikan tämmösiä rumihenkareita, mutta se ei haittaa, kun nää menee mun kaappiin. Siis nää mekot on jotenkin ihmeellisesti laitettu näihin henkareihin. Tää on jotenkin liikkunut. Taas, siis tässähän voisin myydä näitä mekkoja. 9:n tanssimekko. Olisin vielä paikka, missä voisin käyttää tätä, koska tää oli kallis. Seuraavaksi takkeja. Keltainen takki. Kaikki mun Marimekon takit. Oh my fucking god. Saanko nää kaikki samalla kerralla? No en saa. Mä löysin niitä rumihenkareita täältä kaapista, niin mä laitan noit mun takkeja, mitkä roikkuu ennäs tossa naulakossa, niin tonne niihin henkareihin. Mä laitan noita takkeja henkariin, ainakin 20 minuuttia. Mä ryhdyin laittaa joitain päällekkäin, koska mulla ei ole henkareita niin paljon. Ja mä joudun ottaa niitä vanhoja henkareita oikeesti käyttöön. Mä laitan näitä takkeja täältä oikealta puolelta tänne päin. Ja mä laitan kaikki takit, mitä vaan mahtuu. Tää ei kyllä mahu, mun on pakko laittaa sitä eteeseen. Mä en voi uskoa, että mä oikeesti tein tän. Mulla on ihan sikan tämmösiä pikkulaukkuja, niin mä laitan ne tänne reunaan. Nyt on tämä kokonaan tyhjä. Mulla ei mitään hajuu, mihin mä laitan ton. Tai niinku, että ai myydään me toi, vai mihin se menee. Mutta niinku, tota ei tarvita enää. Tykkäättekö? Mutta siis, sama toi. Ei niinku, ei. Huuka mä kuvaan! Okei, hei, nyt mä oon saanut siivottua tän kaapin. Mä oon ihan sika ylpeä itsestäni. Mä tein tän 2 päivässä. Koko sen ajan, kun mä oon asunut täällä, mä oon vältellyt tän kaapin siivoamista. Enää olis yksi romukaappi, joka on tossa, mutta me ei tehdä sitä tänään. Paina tykkäystä, jos sä haluaisit jatkossakin tän tyylisiä videoita, jos tää video saa
laitetaan korkea 10 000 tykkäystä, niin mä teen teille ruuntourin. Ja mä näytän teille loputkin tästä mun huoneesta, koska tää on muuttunut aika paljon viime ruuntourin huoneesta. Mulla on kyllä aika kesken tää huone, että mä lupaan, että se tulee heti kun 10 000 menee rikki. Mutta... Ai! Mut mä lupaan, että se tulee, jos me saadaan 10... Mut se tulee, jos tulee 10 000 tykkäystä, niin se tulee mahdollisimman heti sen jälkeen. Koska ainoa mitä mun pitäisi ehkä tehdä tälle huoneelle on toi seinä, mistä mä oon irrottanut kaikki valokuvat. Koska mä en halunnut niitä enää, kun oli 2015 kuvia, niin mun elämä on muuttunut siitä aika paljon. Ja jos te haluatte, että mä teen lisää tämmösiä kaapin siivousvideoita, koska mulla on vielä niin kun periaatteessa 3 kaappia, mitä mun pitäisi siivota, niin... Te ette voi kommentoida alas. Laittakaa mulle IG-direktiä, pinkku. Kiitos, kun sitä videon toivottavasti tykkäsit. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian salissa. Moi moi! Mä voin uskoa, että toi on valmis. Niin kun kattokaa sitä...